Tulehan poika tänne, niin tati vähän läpsy. No tämähän se ois. Kiitos. Ootteks te ihan se? Ootte! Oh god! Joo, sieltä tulee koko ajan meikäläisen perään. Oi, oi! Pallotapa! Oi herra isä, mä meni täysin. I'm the fastest fuck boy. Taas tota... Tän kavereille hieman. Se varmaan nyt on kuulkaa sitten. Oho! Noin. Teknologi sanoo. Okay, bye. Weapon assembly line. Tomato plantation. Sitten on uitoma halun kanssa. Okei. Siinä on sit seuraavat duunipörkit. Otetaan tää liftmankkia sitten. Teleportti sit himppeen. Kattoo mitä nois munaskuukkeleista tulee. No, mikäs? Mikä se sun tota metallhelmskemaatikki oli väriltään sä? Vihreä. Okei, no mulla on nyt itsellä sellainen. Pois. Löyty täältä. Fuck! No semmoista ei kyllä löytynyt, mutta löytyispä. Ahnehdin taas. Ahnehdin. Mitä siellä tapahtuu? Mitä astaloa, millä mä voin lyyä? Oh god, iskä tolle. Etkö sinä oikeesti nyt siinä ota lepiä, kun sinä oot voi helvetin helppi. Noin mä oot placehalloktin päässä. Helppa. Ääpyää. Minä juoksen, juoksen lennan karkuun. Ääpyää. Katsotaan munat kyllä ihan aika. No niin hienoa, te ootte löytänyt sängyt. Mä oon ylpeä teistä. Törkeen ylpeä. Larkke Scorchin Egg sanoo, että meille tulee pyrini. Onneksi mä just sain pyrinin. Nyt mulla on 2 pyriniä. Oh, you're happy. Ja nyt mulla on onneksi 3 pyriniä. Tää on aina, tää on oikeesti kirjattomaton sääntö, että kun sä saat jotain luonnossa tuolla sä kapturaat, niin sulle tulee seuraavaksi munassa sellainen. Joo. Ei toi munaralli pitemmän päälle kannata enää. Kyllä se kannattaa sellaiselle ihmiselle, kuka haluaa kerätä sen 10 sarjat. Niin, no joo. Vanguard Vanworm. Oliks mulla muita munia? Ei. Tulee tänne piski perkele. Alta pois. Sinä meet tonne. Tulehan poika tänne, niin tati vähän läpsy. No tämähän se ois. Kiitos. Ja se oli vähän semmonen, että you had one job. Moment. Okei, kakkuja alkaa olla sen verran hyvin, että kohta voisi alkaa itsekin miettiä jonkun asteesta priidausta. Nyt on kyllä pakko nauhoittaa. Mitä tässä on tapahtunut? En mä tapahtunut. Mä oon klitsannut seinän läpi. Nonne. Oh god. Klitsannut seinän läpi ja yläkertaan. Okei. Okay. That'll be the first. Okei, sellatti. Pääsin ulos. Joo, täällä mä oon. Aha, terve. Sä ratsastat sitä sivuutta. Oho, oho, se meni pois. Oho. Joo, se ei ole. Mä en voinut katsoa sitä, kun... Say what? Ai jumaa, keikka, sulla on mulle lahjoja. Lahjoja. Ai lahjoja? Tuon mä haluun takaisin sitten. Mä en tiedä, onks mun vartsu, kun mä just teitä toisen. Joo. Katotaan. This is nice. Eikö se? Mitä sä breedailet tää? En mä nyt toistaiseks breedaa mitään. Ai, kato, se vaan heboili siin. Joo, ei noin, nyt muuten vaan steppailee tuo niinku idiooti. Joo. Mä joudun kiipeämään sua aina yli. No, niin mäkin aina teen.
Joo, mun täytyy tosiaan tää eka base nyt muuttaa sitten. Ui, täällä on paljon marjoja! Weapon assembly line. Coming right up, right here. Mä lähden varmaan pikkuaavikolla tosta Koal Farm. Joo, no siellä se on Anubiksen vieressä se yksi mesta. Niin kun se siinä mua vähän nyt jännittääkin, et vittiks mä ihan... Sä pistät tota... meillä on pois toi... Building Destruction, elikkä... Ei pitäis tota aiheuttaa mitään, mut laita kiveen varoiksi vaikka. Mä tarvittiin jonkun toisen paikan. Niin, ja sitten tosiaan toi täytyy ottaa mukaan kyytihin. Mitä tarvii vähän asioita? Tehdään se hot spring. Tehdäänkö tuonne? Vai tuohon? Tähän? Eikö tuohon? Ei. Vähän isompi. Se on hyvä. Vähän tänne. Vähän se menee tonne kattoon, mut sellas se sit on. Noi, 3 base. Improved furnace, joka sai leveli jotain. Mitä se oli? Siinä on hetki aikaa vähän. Ai se tomato plantation. Oh god, mä saan sellasen. Tosi vihasi B-kardeja vasta. Oh god. Ootteks te vihasi? Ootte! Oh god! Äbyää! Hei, mä muutan tänne nyt, menkää pois. Oi, ei se räjähtää. Moi.
Lainataan vähän täältä. Noin. Ja. Missä se oli se tuo? Mennään sinne. Noin, katsotaas. Me ollaan niinku TLP:n mappiin. Ja oikeastaan Viber niin varmaan käytetäänkin sitten. Osta ammuksia lisää. Vailet, sä olit 38, me ollaan 32, no. Tota, miten menee? Vai meni ollenkaan? Minkä ollenka? Oho. Ja kerkin reloada, tää tulee jo perseensä. Joo, sieltä tulee koko ajan meikäläisen perään. Don't lag. Hei. Meillä on karkuun päästä, hitto soinko. Jättäis nyt hetkeks rauhaa, mut ei. Nää haluaa olla sukka mun kaippari. Ihan eri paikassa kuin toi. Joi, terve! Hello there! El Capitan. You don't mess with El Capitan. God damn it. Ui perkele, mä menin suoraan miinakenttään. I guess she'll shoot.
Help, help me, kapteeni. Mene nyt muualle. Älä mene niihin kättistä, älä tee sitä. Saakeli. Jaha. Ui, mihin mä oon? Hetken aikaa sais. Noin, kiitos. Ei oo muuta kuin marjoja. Tää täytyy tehdä varmaan lettuja täältä. Hillopullaa, hillopullaa. Kuka nyt ei haluais? Ai saakeli. Ääpyää. Elää nyt viitti, kun mä oon jo jumeissa täällä. Hemmetti, mene pois. Joo. No, on hyvä pimennä se, onko pimennä se. Ensimmäinen koeajo tuolle Catfishillä. Se ei ole edes mun leveli vielä. Nyt pärjää ihan helvetin hienot. Menin ja sanoin. Joo, kovaa homma. On, hommo on. Hommo. Apulantaa. Ja siis se tunne, kun level 38 kukkana yrittää vetää sua nukkua. Niin. Struggle is real. No reala itelles ja. En pysty tekemään vielä sitä shot rifleä. Again. Se vaatii refine ikkinottei. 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 Eikö nottei? Eikö nokkii? Vai
laita se tulille nyt. Laita se tulille nyt, minä pallotan sen. Ei perkele se liikkuu. Ja pallo on he. Tulita. Haja! Intensees. Vaiveri ei mitään kiirettä. Nyt se lataile. Oi perkele. Jaas! Ei vieläkään, nyt se on tuolla katossa. Tuu pois, se glitsaa tuolla katossa, niin idiootti. Gonna swing on the chandelier. Haija. Ajoo! Here I am! En mä saakeli saa... Merkele. Se kääntyy minun kohden koko ajan. No. Ei auta. Kun tykittää. Oleks sä unstakki? Noniin. Fuckadakki sitten vaan tulla. Noniin. Grillaa se. Ujoo! Jätkä käyttää KD. Ketä meidät grillata? Tämmöstä niinku perhosta. Nyt se on tulees. Nyt. Perhone? Ei perkele oo tulees vieläkään. Mulla menee kaikki sfereet nyt tähän touhuun. Vaiverni. Any day now. Jaa, shkalabalaa. Hardman! Oho. Joo, tuu tänne tulee. Ei, sinne... Where's the daddy? Sinne meni spereet. Painiskelen. Painiskelet? Mä en nyt paini. Tää nyt on tämmöstä. Minähän sut otan, minä otan vaikka väkisin. Oi, pimeässä. Ei. Painiskelen. Tää saa pallo jo sumaan siihen, no niin. Home sweet home. No niin, vaiverni, kerran vielä. Mitä on, sä teet siellä? Vaelettiin. Ei varmaan tuu onnistu. Mun loppu ultraspereet ajat sitten ja... Mulla on... Mä yritän nyt kikasfereilla. Joo, ei hemmetti, ei. Nyt lähtee viimeinen pallo, nyt teepä vaiverni jotain. 6.65. Ei tässä oo mitään järkeä. Älä päästä sitä tänne nyt. Mitä? Mennä käymään. Simpan luona, kun mä en käy siellä. No, kokeillaan nyt vielä. Eva muuten. Oota. Aha, joo. Oho, nyt on kyllä. Ei tästä tuu yhtään mitään. Joo, kerro vaan. Oliks sun simppa jotain? Mitä? Yritinkö sä sanoa mulle jotain? En! Ei! Muuten vaan. Mun mielestä sanoit kyllä, että heva muuten. Niin sanoit. Sen takia. Sanoinko? Ja mä jäin nyt kans jännityksellä odottaa. Joo, mitäköhän sieltä ois tullu? Jos mulla oli jotain asiaa, niin nyt en kuule yhtään tiedä mitä. Meni jo. Vielis mennessä. Aina tuo saa hävet. Totaalinen pläkäri. Herran aika.
parhais dementio. Oikeastaan käyttää tän yön hyväkseen ja käymään simpalla. Siinä palas. Tere tulemasta. Aivan vittu siinä. Mä sain sen, voi luoja. Megasfere, mä käytin oikeesti varmaan 30 isompaa sfereä ennen sitä. Jos se nyt säälistä. Se on tosi säälistä. Okei, elikkä Simpa asuu jossain tuolla Marsh Islandilla. Ei jumalauta. Kyllä. En kestä. Missäkään päin Marsh Islandilla. Mä tuun kans kattoo vähän Simpuraa. Simpuraburaa. Mennään kaikki kattoo vähän Simpuraa. Hei Simbaa, mulla on sulle muuten lahja. Jos mä käyn himan kautta ja mä tuun sit siihen. Welcome. Niin, missäkään päin sä asuu tää? Se on mysteeri. Simpa osaa ilman suunnan. Tuu mulla, niin mä näytän. Joo, tosi hyvin. Niin, just sen takia tuu mulla, mä näytän missä asuu. Oh god. Helpompi niin. Ah, jees. Asutko sinä saaren itä vai länsi vai etelä vai pohjoinen vai? Pohjoinen. Etelä. Pohjoinen. Elä nyt viettee mitään, kun se miettii siellä vasta. Se ei tiedä itsekään, missä asu on. Täytyy Simpan lahja ottaa mekeen. Missä se on? Tossa. Mä en tiedä, onko Simpa tällaista jo, mutta Simpa saa tonkin, jos haluaa. Ja Simpa saa kyllä sit tonkin, jos haluaa. Ja... Anna mulle kaiken. Mä annan sulle nyt pari asiaa. Jos sä et tarvii niitä, niin myy ne vaikka. Missä se isi on? Tää sun ulkopuolelle kerää marjoja. No mä hävitin mun linnu. Mun lintu on idiootti. Missä silman suunnassa isi nyt oikein on? En mä näe Cliff Monkey ja kattoa. Mä olen Churchin eteläpuolella. Tuu Southiin päin siitä mulla. Southwestiin hieman, mutta... Ai niinku hepsukka muutti. Ajat sitten. Oh, sieltä he tulevat. Päivä! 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 Laitetaanko kahvit pihisee? Sun pihisee. Pitäisikö sun kerätä sun villat täältä maasta? Pitäisi. Simppa, sulla ei ole kiltanimeä. Kiva koiruli. Sulla ei ole kiltanimeä. It's my boy. Oo, mäkin haluun tommosia. Katso mun Aarnea. Oh, Aarne. Ja sit mulla on... Catfish. Totta kai. Ja kapteeni. No, minulla on. Minulla on. Peuva sä oot nähnyt. No, minulla on Alfred J. Kvack. Niin. Että hänellä on tommonen Aune. Endgame. Aune. No, sit on Spicy Birdi. Ja toistaiseksi. Ihana, että Aune on vieläkin poika. Sit on. Harri on veleho. Harri sieltä on veleho. Oh. It's my favorite. Simpa, mä tiputan sulle nyt erinäisiä asioita ja sä joko hyväksyt tai hylkäät ne. Ihanaa. Kiivi. Oho. 2, 3. Ota kassit siitä haaroväliistä. It's so cozy in here. Thank you. Ole hyvä. Mä en tiedä, onko sun semmosia, mutta nyt on. Ei ole. Aha, onneksi olkoon, eiku. Thanks. Arvostan. Tää on kyllä kiva spotti. Tää on todella kiva. Tää koko Mars Islandi on tämmönen niinku... Hyvin viihtyisä. Simppa, tuolla on depresso. Nappaa se. Simppa. Sä tarvit sen. You gotta catch the ball. Depresso. Ai, depresso. Missä? Sä tarvit. Ai tuolla, kato joo. Tarviiko? Ehdottomasti. Ampukaa! Mä en uskalla ampua. Mä tarvii sitä. Simppa! Nyt te kaikki... Oi! Pallotapa! The mayhem. Se meni sitten silleen. Okei, bye. Mä katsoin, että tuolla on joku kirstoa. Mä äkkiä sinne. Mulla on jotain munia, mitä mun pitää munia. Oi. Simppa, lähetään jossain vaiheessa vähän seikkailulle. Ehdottomasti.